No, nyt on mukava laittaa nämä jalkaan saunalle ja nyt kävellä, niin ei tarvitse pelätä lasisirpaleita eikä mitään. Kuvatko sieltä perästä, niin yleisesti helppoina kävellä. Mutta tuo sitten ottaa poika pois tuolta vedestä. Kuvaukset päättynyt, nyt hanskit käteen. Ja ei muuta kuin Jordania. Nämä hanskatkin ovat taas tuolta Oulumäen kauppahuoneen laatua. Minä painan 120 kiloa, jos meinaat, että paljonko nuo kannattaa. Ja nyt mennään vähän syvemmälle veteen. Ja nyt minä lähden juoksemaan. Mennään vähän vastatuuleen. Jalat sieltä pohjan, että saa kunnon otteen. Niin kuin näette, mulla on veden korkeus on tuossa olkapäällä. Sen korkeimmalle ei tarvii tulla. Viime viikolla kun kävin, niin vieläkin on jalat kipeät. Näillä on todella voimakas isku tähän veteen. Suosittelen kaikille, jotka haluaa saada syviin vatsalihaksiin lisää voimaa. Ei muuta kuin tilaamaan itsellenne kunnon vesijuoksukengät. Näytän nyt mitenkä, älkää tehkö. Ne on hankala sitten jos lähtee nousemaan pintaan nuo kengät. Aina pitää olla nämä kengät täällä pohjassa. Joo, kiitoksia.